Ja tervetuloa takaisin seuraavaan pelataan Legend of Zelda Oracle of Ages. Minä olen Sampa 90. Te varmaan muistatte, kun meikälä vähän raivostui tälle pelille. Ai nyt se on sit kunnossa! Ai nyt se sit on fucking kunnossa! Mitä vittua? Aivan se oli ihan vituralla! Sen takia mä tein vittu tänne rappuset! Et mä voin hakea tän, kun mä ajattelin, että tuo pysyy koko ajan vituralla tuo huone. No nyt se sit on kondikses! Mikä sit nyt te... Mitä helvettiä täällä tapahtuu? No. Ei se mitään. Meillä kuitenkin on nyt... boss-avain. Voimme mennä bossitappeluun ja vihdoinkin jatkaa tätä paskaa! Et oikeesti tiedäkään minkälaista helvettiä takia tässä osittain on ollut tää touhu. No mutta ei se mitään, hyvä että tää nyt toimi. Miks mä turhaan kävin... Onks tää... Vittu mitä sekoilua tää nyt on. No ihan sama, bossitappelu aika. Wow. Hiä! You cannot see who I am, for I am your shadow. Aika iso varjo kyllä meikäläiselle. Oi, oo! Oh! Hetkona, jes tää menikö? Tälle ja sit... Joo. Ai! Okei, ton uus. Vittu! Tämä nyt sähäläille menemään. Ai Jannus saa vahinkoa. Aiemmin näytti sille, että ei saisi. Vittu me myös. Mikä vittu? Mä tykkään teet, menkää pois. Hyi. Aja, se riitti. Ja mä pyydän jo nyt anteeksi niiltä kaikille, teiltä kaikille, keillä on ollut herkemmät korvat, että niin joutunut kärsit tätä meikäläisen huutamista tässä. Oikeesti. Tää on saanut ihme kohtauksia, että tää niinku oikeesti muuttaa sääntöjä jostain kumman. Siis tää niinku ei oo pysynyt missään vaiheessa tyyliin normaalia tää. Niin mulla... Mä ei meinaa mennä oikeesti hermot tän pelleilyn kanssa. Unbeastable will soon be complete. Blä blä blä, ei kiinnosta. Saatana. Joo, se on kohta valmis, joo. Voi... Mä nyt vaan haluun saada toimintaa tässä pelissä, mä haluun oikeesti... Perkele. Mitä saatana? Idiot! Yeah, but they're going well. But things are not going well. The Black Tower is nearing completion in the last. Terrible things will happen if you don't hurry. I hear innocent citizens are calling from the peaks north of Lynna City. Miks tossa on kolme ännä? Lynna City. Can you go? Ai perkele. Aavistan pahaa. This here's Fitzwater, Thor. Nyt se oli Asur, ei ollut Ashor. It looks fresh and tasty. Red fish has a very exciting flavor. Didi. Eiku, didi. Didi, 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 joo. Red fish has a blah. Keep on this red fish, we're dying to suffer its feet. Hey, what are those red seeds you have? Embassies? What an exciting name. Will you trade embassies for our fish? Let me get that. It's a deal, I can wait, Daisy. Crack munch munch. Hot. I was almost eaten. I'm Dimitri. I can swim in the sea. Are you going somewhere? I can give you a ride.
I jump when you press A. And I swim like a fish even up waterfalls. You can even carry me using the power of fuck. Mintäs mun pitää mennä tänne? Tuskin tänne. Hetkon, mihin mä oon menossa? Vissiin väärään suuntaan. Ei voi mennä näkyvistä. Joo, hukutetaan tää jätkä saman tien. Where? You go alone now. Bye. Aha. Äijä! Mikä toi oli? Tosta taas muita. Da-da, la-di-da-di-da-di-da-di. Eiks sulla ei oo mitään jännää, homo? Niin, ja mulla on tuo... hyvä liha-jutska. Mä tiedän, mille, kelle mä sen annan. Da-da-da-da. Ai niin, mitä se pentu jakselee? Mä meinasin unohtaa sen jo kokonaan. Se on vieläkin tommonen... Yep. You idiot! I'm dick! No way! Idiot, we meet again. Do you remember naming our son Dick? He's quite well. No, thank you. Idiot, it's been too long. I've moved to Ditch City 2. It's nice to see a familiar face. Uh-huh. Mm-hmm. Joo. Jaha, tässä on joku nykäisykohtauksen taas. Hei! Idiot, great timing! This bird just told me that Zelda is on her way to Luna Village. So I came to meet her, but... oh, what a mess. A red monster appeared right before my eyes and carried Zelda off. He flew over to the tower. What am I to do? Idiot, Zelda is a simple... ah! Of hope for the world. Ah. If anything happens to her, all hope will be lost. You must save Zelda. Please, idiot, you must find a way to save Zelda. Linna City, Nero's house! Zelda comes! Zelda comes! Linna City, Zelda! Linna City, Nero's house! Zelda comes! Zelda comes! Linna City, Nero's house! Zelda comes! Zelda comes! Tuo melkein kuin laulu. A turtle works faster than you! You're too late, idiot! You did me a favor in Holodrom. I figured the princess you're looking for, if you think you can save her, try- if you can dodge my attacks and make it up here, you can have your princess back, but I'll never- but it'll never happen. Go, har, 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 har. Duffy. Eh! Taku Donkey Kong! Oi vittu, toi vie muuten paljon. Wow, se tulee tos... Aaaaaah! Don't think this is over, goodbye. Thank you for rescuing me, my name is Zelda. You are idiot, right? I knew it at first glance. Take this as thanks for rescuing me. Sormus. Toivottavasti toi ei ole mikään kihlajasormus. Have you go outside? Mitä jos tehtäis jotain muuta? Turpaki! Zelda! You save! Idiota! Joo. Tuo kyllä taas olla aika tärkeitä tekstiä, mut... ehkä mut... mut... eipä pahemmin kiinnosta. Kerros katsoa, minkä sellaisen sormuksen sieltä mulle keksi. Luigin luokse. Do come in. Welcome to Luigi Tours. What can I do? I see. I call this the blue joy ring. Beast drop double hearts. Tässä vaatta täältä, että rinkemäitti tyyvyyy vittu, kun ei osaa enää puhuakaan. Da-na-na-ha-ha-hmm-hmm-hmm.
mä voisin ostaa tosta tommonen. Kiitos. Mun piti heittää joku vitsi, mutta niin... Aattelikin, bläh. Mutta katos nyt selko. Kuole! Tää talo näyttää jotenkin vähän... Tai siis se talon kautta... I'm so hungry! Joo joo, sä haluut sen... Pah! Mii! Se antoi mulle naamion. No, omitunut. No nyt tuo kattoo ihan kontekstin. Äsken se oli ihan vituralla. Aavistaa pahaa. Tuo katto oli vituralla ja tuo vippukin näytti yhdessä vaan vähän omituisen. Aavistaa, että jossain vastaas tulee jotain semmoista. Tulee tapahtuu jotain sellaista, mikä saa mun veren kiehumaan. Sulle tää naamio. Koira. Ai en mä muu Jan. Joo. Saat sen. Käsipaino. Nyt mä voin podailla. Jep jep. Mä luit mä tapoin sut. Tulee koko aika takas. Okei. Tuo vipu on taas vituilla. Noita. Ei mua kiinnosta sen kapelleen. Nuokin ihme löllärtäjä. Those lazy robots, fools! Just as we're building this bridge to the Symmetry City ruins, they go off on a break. I wait and I wait, but they don't come back. We'll never get the bridge done at this rate. I'd go find them, but the terrain's around here is too rough. A man can't navigate it on his own. Bah! What a fit! My boat is on... blah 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 blah. Hei! Se on tuo kuopan päällä. Mä olin ihan kattominen, että jos se ei sano kuopan päällä. Niitä kyllä taitaa tehdä. Tää vitsi sano. Mä selittää tähän samaa. Ei mä uudestaan haluu puhua sulle! Hetkone. Ai niin joo. Tämä juttu. Pitää mennä taas leikkiin nytte fucking keijujen kanssa. On vaan aika jännä. Se yksi ei se kuopan päällä. Voitko painu vittu? Kiitos. Hei, milloin sä oot siihen tullut? Idiot! I see your quest has brought you to Labyrinth. Can I ask a favor of you? Ehkä myöhemmin. No, come back if you change your mind. Joo, todellakin. I'm back in the same spot. I'm so hungry I can't move. Idiot, are you lost? No, yo. Thank you, idiot. I don't know what you're doing. You're always helping me out, idiot. I'm a helping you. This is me. Because I didn't hear them. So thank you for the good of the
Vittu. Mä sain taas tän. Mä luulin, että mä saan niinku jomman kumman. Niinku se kengura tai se pitu... Mikäli se yksä. Mä sain taas tän vitu vammaisen karhun. Tai siis mä tein siitä vammaisen äänen. Tai siis tein sille vammaisen äänen. Ja sit mun pettää pokka pelkästään, kun mä teen sen näin. Hetkone! Joo. Come on, buddy, can you... Joo, totta kai. Thanks, buddy, I guess you'll be off then, if you can get on... Joo. Joo, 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 joo. Ah, the boy, but I wanna... Tämähän on vammasta. Saatana uupää. Kestää luola. Ei mun tolleen pitää tää. Vähän Mikkelsonikin ottaa osumaan. Saatana. Tän läski perhe pystyy tappaa kaiken. Vissi. Joo joo, mene pois. Hyvin sä hyppii nuutte puittekin yli! Kattokaa nyt tätä! Miten helvetti mun tonne pitäis päästä? Ellei tässä nyt sit on joku... Ellei mä oon nyt sit oikees unohtanut jotain... Tai sit tää vaan mulkkulee taas mulle tää fucking peli. Käärme! Musta tuntuu, että tää on niinku se kengurun alue. Mut tää on niinku jossain kummallisesti siis ottaa niinku... Otti tän karhun. Mut tää pitäis olla niinku oikees kengurun tehty tää touhu. Mut sitten tää on laitettu tolleen, että miten nää on täällä saatana karhulla. Ja... Tää on ihan sekaisin. Sen takia se yks varmaan sieltä se kuopan päin. Mä sanoin, että mä aavistan pahaa! Aavistukseni osui kohdille. Koska miten helvetin mun pitäis päästä sinne, kun mun... Tää ei oo totta! En oo... joo joo! Tää itse asiassa on sopivan pitänyt muutenkin, me pätkäsin tähän stomppakiin, tässä on moro.